Terve, mä toin tän pakkauksen. Joo, tuo sisään. Joo, mä etsin tulee sinne. Kädet ylös! Joo, tuo sekkaama tänne. Meiks tulee täältä näin? No niin, mennään tonne takapian puolelle, kiitos. No niin, lähes ja vetään täältä näin. Nopeesti. Okei, meitä lähtee. Et sä nyt lähde mihinkään täältä näin. Joo, mä täältä. Lähtää vittu. Mä hakee vähän jengiä mestalle. Kypärä tosta noin. No niin, ja kartta kanssa. Hyvä meininki. Noin, tulkaa sieltä ne. Joo, meits tulee ja vittää näin. Meits tulee kaikki kouluun. Sitten mennään autolle. Joo, mä tiedän jätkää, joka... Jolla... Niin. No niin, sieltä meidän auto tuleekin. Okei, tässä on sun auto. Joo, mene kotis. No niin, mennään sisälle. Niin meidän pitää ryöstää joku pankki tai jotain, mulla on vähän suhteet, niin mä kuulen tuolta tyypiltä, missä on meininki. Joo, mennään. Terve, olisiko sun mitään keikkaa tässä näin? Joo, kyllä tänne. Halleluja! Niin, siis teet sä näitä mallista. Miks tää? Tää auto, siinä on tosiaan, se on aika hyvin suojattu, mut sit siinä on tommonen yksi heikko kohta, että tossa on jos tohon ammut, niin sit on hyvä meininki. No mä ammun siihen. Nähdään aamulla. Aamulla, kello 8. Get I'm gonna shoot. Tuoke bro. Joo, täällä on no niin, odotas tästä nää parit kassit tosta noin. Ui, mikä tää on? Mä otan tää sydämin tosta näin. Lähdetään Karibialle. Täällä on kiitos siitä täällä Karibialla. What the hell?